tähänkin kiekkoon. Nyt kuitenkin Lukko väliin. Raumalaiset hyökkäävät. Suuronen, Wigren laukoo. Menee ohi maalin tämä kuti. Tiivola hyppää vaihtoaitiosta ja hyppää 6. pelaajana, joten väärä vaihto tulee Lukolle ja sen myötä 2 minuutin rangaistus. Aika kuumana käyvät Lukon pelaaja tästä tuomiosta, mutta näytti kyllä tuosta live-tilanteesta oikealta tuomiolta. Tiivola hyppäsi vaihtoaitiosta ja sitten Haapala vedetään sieltä vaihtoaitiosta. Katsotaan mitä siellä tapahtuu, kun edelleen tökkiminen jatkuu. Vuori näyttää omilleen, että nyt rauhoitutaan. Aaron Gagnon huutaa sieltä edelleen Tapparan vaihtoaition suuntaan. Haapala saa rangaistuksen ja kumoaa tällä tapaa nyt oman joukkueensa ylivoimamahdollisuuden. Siinä näimme tuon tilanteen, jossa Haapala roikkui siellä Lukon vaihtoaitiossa. Ja kuumana käy Lempäälän mies.